Huomenta! Sanotko hei hei! Hei! Tänään on lauantai ja espoolaisille suuri päivä, sillä länsimetro on avattu tänään aamulla aikaisin. Tuossa pari päivää sitten sanoin naapurille, että en todellakaan mene silloin ekana päivänä sinne, että siellä on varmaan tosi paljon porukkaa. Ei kiitos! Mutta mä nyt päädyin kuitenkin sitten, että tänään testataan länsimetro. Ajattelin mennä Matinkylään Iso-Omenaan. Testataan millainen se on. Mä ajattelin aloittaa tuosta Tapiolan urheilupuiston pysäkiltä. Ja mukana on myös Julia. Katsotaan miten pääsee lastenvaunujen kanssa. Varmaan ihan hyvin. Onhan sitä nyt veivattu niin pitkään, että luulisi. Mutta lähdetään katsomaan millainen uusi tämä länsimetro on. Tämä Tapiolan urheilupuiston metropysäkkihän on aika paljon aiheuttanut hämmennystä. Ja aika paljon jakanut mielipiteitä, että osa tykkää ja sitten taas osa ei voi sietää tuota ulkomuotoa. Ja se on tietenkin vähän omituisen mallinen tommoinen, ja monihan sit heittääkin vitsiä, että se on vähän mennyt vinoon. Nyt kun tää on avattu, niin ehkä toi näyttää ihan kivalta. Se ei ole niin paha, mitä se näytti silloin, kun se tohon laitettiin. Se on erilainen ja se on tommonen aika moderni. Aamulla ainakin oli vissi ollut ihan jonoa noille pysäkeille, mutta täällä on edelleen aika paljon vilinää. Kameroita ja puhelimia näkee paljon, että täällä on paljon nyt kuvia otettu tänään. Onko se hieno? Mennäänkö metrolla? Mennään. Lähdetään tutkimaan. Mä olin kuullut huhua, että metrossa ei nykyään enää saisi mennä lastenvaunujenkaan maksutta, johtuen siitä, että sen lipun pystyy maksaa siinä helposti ennen kuin menee metroon, toisin kuin bussissa taas, pitää mennä sitä keskiovesta. Niin, tää oli tämmönen urbaani legenda ja nyt se selvisi, että se ei pidä paikkaansa. Eli saa mennä maksutta. Jee. Mennään hissillä. Alaspäin. No on tähän jännä. Vaikka mulla oli vähän silleen, että tämä ajattelin aikaisemmin, että ihan sama kuin metro. Että sitä niin paljon veivattiin ja pitkään, että jotenkin loppui se mielenkiintoista kohtaa. Mutta nyt kun tää on avattu ja täällä on, niin tää on ihan jännittävää. Jännä nähdä, millainen tää on sisältä. Se, mikä täällä on niin erilaista, mitä Helsingin vanhoissa metroasemissa, on se, että täällä on todella siistiä. Silloin, kun itse aikoinaan kulki enemmän metrolla, niin oli tosi ällöttävää se, miten likaisia ne oli ja haisevia, epäsiistejä, niin uudessa metroasemassa on se plussa, että nämä on tosi siistejä. Täällä on aika erikoinen sisustus täällä sisällä, että ihan selkeästi ulkokuoren tyyli jatkuu täällä myös sisällä. Erikoiset seinä ja katto. Ja sitten vähän nuo valaistuksetkin on tommoset erilaiset, ei ole mitkään perusloisteputket. Tää on kyllä tosi hieno. Nyt pitäisi katsoa, että mihin kaikkialle täällä pääsee ja lähtee oikeaan suuntaan. Ainakin toinen lähtee Vuosaareen, toinen Matinkylään, eli lähdetään Matinkylään. Jengi riittää. Näköjään kamerat vilkkuu täällä aika innoissaan kuvataan ja ihmetellään nyt tätä uutta pysäkkiä. Mutta kyllähän tätä on odotettukin, että ihan ymmärrettävissä on tää into ja kaikki. Johan mä itekin täällä kuvaamassa. Tonta jännä. Itse on kulkenut niin paljon metrolla Helsingissä asuessa, että se itsessään metro ei ole niin ihmeellinen, mutta kyllä täällä pääsee nyt niin kätevästi nyt moneen paikkaan. Sitten espoolaisille on hyvä se, että pääsee nykyään paljon helpommin tonne esimerkiksi Itä-Helsinkiin, minne mä itse koin, että oli ennen tosi vaikea mennä busseilla, eikä oikeastaan suoraan bussilinjaa tainnut mennäkään, että ne olisi sitten kestänyt tosi kauan, niin nyt pääsee helposti sitten esimerkiksi Vuosaareen tai Itikseen tai jonnekin, niin se on kyllä tosi kiva. Mut kommentoikaa tuohon alas, että mitä mieltä te olette tässä länsimetrosta? Helpottaako tämä teidän elämää? Asutteko te itse länsimetron varrella tai ylipäätään metron jossakin varrella? Vai onko tässä enemmän haittaa teille? Kommentoikaa alas, kertokaa teidän mielipide. Tämä Matinkylän asema on kanssa tosi hieno, tosi moderni ja valoisa. Vähän oli ruuhkaa hisseihin, täällä on tietenkin paljon ihmisiä liikkeellä ja paljon myös lastenrattaita, niin vähän joutuu jonottelemaan nyt joka hissiin, mutta ei nyt onneksi mitenkään hirveän kauan.
tää on vähän spesiaalipäivä, että tänään varmaan jotenkin super paljon enemmän liikennettä kuin normaalisti sitten. Mut joo, me jatketaan nyt seikkailu Isossa Omenassa ja täällä Väenpaljoudessa. Täytyy olla tänään jotain tapahtumaakin, niin mennään katsomaan mitä kivaa siellä on. Ja kerro tosiaan kommenteissa sun mielipidettä Länsimetrosta ja miten se muuttaa sun reittejä, arkea ja elämää. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!